Morjens, me ollaan taas oltu kuvaamassa Eurajoella ja sit vanhassa Raumassa ja pistetään kamera kiertämään. Meillä on täällä toinen vieras, Alpo. Huomenta. Ja mulla pyydettiin vähän puhumaan kunnan asioista, semmosia ajankohtaisia, ja sitten on valmis keskustelemaan teidän kanssa. Teillä on kuulemma mulle jotakin kysymyksiä, niin mä yritän sitten vastailla. Mutta mä kerron tästä muutaman asian näistä tiehankkeista, kun tässä ihan lähellä teitä Lapinjoentie on saamassa kevyen liikenteen väylää. Ihan niin kuin te olette täältä asiaa esittänyt, niin nyt ensi syksynä tuohon Lapinjoentien viereen on tulossa kevyen liikenteen väylä. Ja se on varmaan hyvä asia ja uutinen teille kaikille. Jos sitten muutama sana vielä näistä teidän palveluista. Tämän vuoden alustahan tänne saitte eurajokelaiset toimarin asiakkaat, työntekijät, ilmaisen ruokailun. Mutta meillä on sitten myös suunnitelmissa tällä kunnan alueella uusien asuntojen rakentaminen erityisryhmille. Tiedätte sen myös, että kesällä riittää meillä mielenkiintoa seurattavaa, kun tämä sote-soppa on tuolla eduskunnassa viimeisessä käsittelyssä. Ja jännityksellä nyt odotamme, että toteutuuko se sote-uudistus, mistä on paljon puhuttu. Tuleeko tämän nykyisen kunnan järjestämän toiminnan tilalle maakunnan järjestämä sosiaali- ja terveyspalvelu? Jos tulee, niin mitä muutoksia se tuo? No niin, ja jos tulee, niin mitä muutoksia se tuo? Tällä hetkellä me oletamme sillä tavalla, että jos se lakiesitys menee läpi, niin meillä Eurajoella nämä palvelut, mitkä meillä tällä hetkellä täällä on, tulevat säilymään lähivuosina. Mutta sitten kun katsotaan vaikka 5 vuotta eteenpäin tästä päivästä, niin sittenhän me emme varmuudella enää tiedä, mitä sitten täällä meillä olisi. Mutta me uskomme, että esimerkiksi tämä toimari on sellainen rakennus ja täällä on sellaista toimintaa, että myös tuleva maakunta haluaa tämän toiminnan jatkuvan. Samoin me uskomme, että Jokisimpukassa meillä on sellaista toimintaa, että se jatkuu myös tulevaisuudessa yli sen 5 vuodenkin jälkeen. Ettei kaikki mene ostopalveluksi. Kaikki ei varmasti mene ostopalveluksi, näin me uskomme. Kun sote-uudistus tulee voimaan, tuleeko asiat, joita se koskee, toimivammaksi? Tästä voidaan olla varmaan monta mieltä, ja olette sitä keskustelua nähneet televisiosta ja lehdistä lukeneet, että asiantuntijatkin ovat siitä eri mieltä. Ei voi varmuudella sanoa, että paraneeko vai tai huononeeko tai jääkö ennalleen. Mutta se keskeinen asia, mitä siellä tavoitellaan, niin on se, että eri puolella Suomea olisi samantasoiset palvelut.
Ja silloin tietysti voitaisiin ajatella niin päin, että kun meillä Eurajoella on mielestäni erittäin hyvät sosiaali- ja terveyspalvelut, niin meillä on vaara, että kaikki ei ole ihan yhtä hyvin jatkossa, jos sitä tasataan tavallaan sitä palvelutasoa ympäri Suomen samanlaiseksi. Minä olen Luhtala Olavi. Olen K-supermarketissa aina maanantai, tiistai, keskiviikko ja perjantai ja käyn täällä uudessa toimintakeskus Toimelas hommissa. Ei ole nalla työkeskus enää. Uusi nimi on Toimela toimintakeskus. Tervetuloa tutustumaan. Osallisuusillassa olen sellainen tapakasvattaja, joka innosti porukka oikein kovasti osallistumaan oikein kunnolla. Ja se oli muutenkin ihan onnistunut iltako. Kolme tästä tärkeää asennetta on se, minä haluan olla onnellinen, minä voin olla onnellinen ja minä ansaitsen olla onnellinen. Tehdä sillä pikkusen nyt toista tässä porukassa sitä, että eka tätä, että minä haluan olla onnellinen. Ihan porukassa, sama yhteen ääneen. Sitä on idea, että silloin meidän aivot alkaa oppimaan uutta asennetta ja sitten mennään sitten eteenpäin. Eli minä haluan olla onnellinen. Minä haluan olla onnellinen. Minä haluan olla onnellinen. Minä haluan olla onnellinen. Vielä kovempaa. Minä haluan olla onnellinen. Kovempaa. Minä haluan olla onnellinen. Vielä kerran. Minä haluan olla onnellinen. No niin, haluatte oikeesti? Joo. No niin, tää on hyvä. Kyllä mä jossain sit olen onnistunut tästä. Tai sitten osaat ennestään jo olette halunnut. Ei ole väliksi syyllä. Meidän elokuva ensi iltaa Bluesi-festivaaleilla 24. elokuuta. Joo, tällä kertaa tavataan kesäkuussa.